Jes, tällä kertaa vähän Ignite-päivityksiä, eli se oli tässä vastikään, riippuen toki minä päivänä katsot tämän videon, niin se on sitten asia erikseen, mutta kumminkin siellä tuli taas kaikkia kivaa. Itse pääsin kuvaajan roolissa Igniteen, eli omaa kuvaamaan pätkää oli siellä vähän tuolta Microsoft-messistä, mutta ei siitä sen enempää. Mitä kaikkea tuli? No, Copilotia totta kai, sehän nyt on julki. Copilot Studio, promptiläppiä, eli Copilot Studiolla pystyt tekemään omia Copilotteja, blukareita. ChatGPT julkaisi omat GPT:t, niin ne tulee myös tuettuna tuossa jossain vaiheessa myös sitten sinne Copilot-puolelle, eli nekin toimii siellä. Messi, eli entinen Altspace, se tulee tammikuussa julki GA:han. Ja Immersive Spaces, eli Immersive Spaces on tuolla Teamsin palaverien kautta mentävä messi, eli entinen Altspace. Itse messi on erillinen appi, millä sitten mennään kokouksia, niitä voi tehdä eri kokouksia, voi tehdä omia maailmoja ja muuta vastaavaa. Se messipuoli vaatii premium-ominaisuuden, eli Teams Premiumin, mutta se Immersive Spaces ei vaadi. Mitäs muuta? SharePoint Premiumi tulee ensi vuonna. Eli Copilot tulee sinne SharePointin puolelle, siitä lisää tarkemmin sitten, kun on sen aika. Sitten oli Microsoft Viva, sinne tulee koko pakettiin Copilot. Clipchamp, se tulee toimintaan tuonne tunnuksille. Designeri, se tulee tunnuksien taakse, yritystunnuksien taakse toki. Sitten PinChat Enterprise, se muuttuu Copilotiksi, eli kaikki tulee nyt Copilot-sanan alle, eli PinChat ja PinChat Enterprise, niin ne muuttuu Copilotiksi. Samat ominaisuudet vielä toimii, eli Pingin puolella on se julkinen haku, eli se on vähän sama kuin ChatGPT, mutta sitten PinChat Enterprise, nykyinen Copilotti, niin siellä on se Entra ID-suoja, eli saat sinne laittaa yritysdataa kautta kouludataa, mitä se sitten ikinä onkaan. Ja sitten M365 Copilotti, sekin toimii siellä, eli se on semmoinen nappi nykyään, mistä voit valita Web ja Work, niin saat valita sitten kummalla puolella olet. Siinäpä ne, mitäs muuta. Loopi tuli GA:han, eli Microsoft Loopi, OneNotein korvaaja jossain vaiheessa. Eli virtuaalinen alusta, missä kaikki pystyy tekemään projektityötä keskenään. Hyvin kiteytettynä, mulla on videota siitä erikseen, kannattaa katsoa ne. Mitäs muuta oli? No, uusi Teams se tuli. Se nyt tuli vähän aikaisemmin, ei siitä se enempää. Ja kaikkea pientä niin tuli siellä taustalla. Nyt en rupea joka ikistä luettelemaan, mutta mä laitan vaikka loppuun tuohon vielä kaikki hienoimmat päivitykset, mitä tuli. Joo, siinäpä ne. Tämmönen lyhyt Ignite-katsaus. Kaikenlaista on sieltä tullut. Tämän päivän mä oon käyttänyt omien materiaalien teossa niistä, eli niistä tulee kaikista kaiken näköistä videomatskua ja muuta vastaavaa. Mitäs muuta? No ei kai siinä. Ensi kuussa on taas joulukuu, siellä otetaan sitten taas Teamsin päivityksiä ja Teams Cafeet on taas ensi kuussa. Se on taas vuoden viimeinen, sitten jatketaan taas ensi vuoden puolella. Mitäs muuta? Tietokone huutaa siihen malliin, että pitäisi varmaan mennä kohta takaisin sinne, mutta kumminkin. Niin... Joo, eiköhän tämä tarinointi riittänyt tästä, eli laitetaan tuohon loppuun vielä kaikki listattuna, mitä kaikkea siihen tuli. Ja mä laitan tuohon alle tärkeimmät linkit, mistä voi käydä lukemassa näistä Ignite-päivityksistä. Mutta pitemmittä puhetta kohti uusia videoita.